No niin. Joo, terve taas. Löysin tällaisen bokun tuolta hyllystä ja koska tää on ihan mielenkiintoinen, niin ajattelin suositella luettavaksi kanssa. Tää on taas kerran vähän tähän Suomen historiaan, oikeastaan poliittiseen historiaan liittyvä. Tää on Tauno Saarelan Suomalainen kommunismi ja vallankumous 1923–1930 tämä ei ole kommunistin kirjoittama. Tätä tarkastellaan vähän tietysti eri vinkkelistä, mikä voi olla tietysti hyväkin jossain kohtaa, että asioita katsellaan vähän monesti aina niin jonkunnäköisten silmälasien läpi, mutta kyllä tässä niin kuin paljon mielenkiintoista historiatietoa on ja sellaista mikä avaa vähän asioita, että mitä kaikkea se historiassa on ollut. Ja itse kun en ole mikään suorittaja silleen, tai en ainakaan niinku tykkää suorittaa tällaisen tiiliskiven lukemista, niin enkä mä ajattele, että sille ei oikein mitään päähän jääkään, että mä oon vähän sellainen selailija näissä isommissa kirjoissa, että kattelen, jos siellä on jotain mielenkiintoisia otsikoita ja sitten vähän kattelen siitä ja sitten se kirja tulee luettua pikkuhiljaa, aina kun jostain kohdasta jotain mielenkiintoista löytyy, niin sitä lukee ja sitten alkaa joku muu asia kiinnostaa täällä. Joo. Tää on tosiaan otsikossa lukee 1923–1930, mutta on tässä niinku esimerkiksi uskonnonvapauslaista 22 niin juttua ja sitten STP niin 21 toimista ja sillä tavalla, että ei se nyt ihan vaan keskity tohon, että kyllä tässä sellaista niin kuin jatkumoa on näissä jutuissa. Itse tykkäsin ja niin kuin sillä tavalla on antaa vähän erilaisen kuvan, kun ymmärtää, että kuinka laajaa ja monimuotoista se on se työväenliikkeen toiminta ollut silloin, että ja just varsinkin ajatellaan niin takana kova kansalaissota, niin se ei ole tarkoittanut mitenkään, että homma jäi siihen ja laitettiin niinku hanskat naulaan, vaan sitten toiminta on muuntunut ja muuttanut muotojaan ja sitten tässä on myöskin ammattiyhdistysliikkeen historiaan liittyy niinku läheisesti tämä, että siellähän oli jo sitten alkuvuosina niin sellaista hajoilua. Mä saan tuossa muuten ton työnantajapuolen historiikinkin justiin
synttärilahjaksi ja selailin vähän sitä ja vaikuttaa niin kuin tosi mielenkiintoisesta. Että jospa näitä asioita oppisi hahmottaa pikkuhiljaa. Ja hyvä katsoa tietysti vähän niin kuin monelta kantilta, että miten ne on niin kuin esitetty ja koettu ja nähty ja siten on ehkä niin kuin jotenkin osaa esittää sitten oikeanlaisia kysymyksiä niistä kun puheeksi tulee tai esittää itselleen, kun on tarkoitus niin kuin argumentoida niin, että se sieltä toisestakin vinkkelistä menisi jakeluun. Joo, tai vastaisi niihin kysymyksiin. Kyllä. Itse asiassa mulla on kirjahylly ihan sekaisin. Tai näitä kirjoja on monessa paikassa, niin en löytänyt. Mä olisin mielellään näyttänyt yhden sellaisen, onkohan se nyt 70-luvulla tehty musta lista, jossa on työnantajaliiton, jossa on listattu Sirolan opiston käyneet niinku superjärjestäjät tietyltä ajanjaksolta aakkolselliseen järjestykseen, että työnantajat osaavat sitten olla antamatta näille ihmisille töitä. Että kyllähän tämä niinku taistelu tässä on niinku käynnissä ollut vielä ensimmäisen tasavallan jälkeenkin ja varsinkin sellaiset osat niinku yhteiskuntaa, jotka on niinku radikaalisti yrittänyt niinku muuttaa yhteiskuntaa todella niinku demokraattisemmaksi ja tasa-arvoisemmaksi niinku myös työläisille, niin niitä on niinku mainottu ja minä väittäisin, että aika paljon tässä niin sanottu laajasti käsitettävän työväenliikkeen sisälläkin, ja sitä sanotaan sitten niin kuin tällaiseksi sisäiseksi nahisteluksi, mistä aina niin kuin moititaan. Tai oikeastaan kovaa ideologista taisteluahan se on ja sinänsä ihan tärkeää. Ikävää siinä on, että se ihan oikeasti vie voimavaroja ja sitten tänä päivänähän se on niin kuin monesti ainakin tällä vasemmalla laidalla, niin ihan vasemmalla laidalla, niin ihan niin kuin turhanaikuista, että se oikeastaan vie kaiken ja on sellaisen niin kuin kanssakäymisen ja toiminnan esteen, mikä ei voi olla fiksua, että pitäisi saada niin kuin yhteistä toimintaa ja keskustelua sen myötä ja puitteissa, niin sitten varmaan ne asiat rupesi niin kuin oikealla lailla niin kuin selviämään siinä ajan kanssa, että muuten se menee helposti sellaiseksi vähän teoreettiseksi, pelkästään teoreettiseksi. Joo. Elikkä luokkataistelua käydään yhä edelleen. Ja tässä on sitä alkuaikojen aika vilkastakin toimintaa kuvattu ja monimuotoista, että tänä päivänä rupeaa olemaan toi hegemonia aika heikoilla ja tietoisuus niin kuin luokasta ja luokan edusta ja sellainen niin kuin ymmärrys näistä asioista.
tietysti nyt eletään oikeistolaisen hallituksen aikaa, jossa se politiikallaan niin kuin pyrkii nostamaan luokat taas selvemmin esille ja näyttämään, että meillä on täällä väkeä useampaa kerrokseen. Ja tietysti tavalla niin vaikka se niin kuin tuo mukanaan paljon niin kuin huonoa, niin ihmiset voi huomata heräämään. Tai herätä näkemään niin kuin asioita, että ehkä täällä ei ole kaikki ihan sellaista ollut, mitä on sanottu ja näytelty, että asiat on jäänyt vaan hetkeksi pimentoon. Joo. Itse lähden tässä kuun lopussa maailmalle taas, ja tuun varmaan sieltä tekee joku senkin videon, kun aikaa on ja paljon mielenkiintoista nähtävää, niin jos tulee asiaa mieleen, niin varmaan teen joku sen videon ja tarkoituksessa on ainakin mennä Thaimaaseen ja Vietnamiin ja saa nähdä sitten minne muualle. Otan hyviä kirjoja mukaan ja näin päin pois. Saa nähdä, julkaisenko niitä videoita sitten tämän kanavan puitteissa vai teenkö niitä varten oman, mutta tai soittolistan puitteissa, että se jää nähtäväksi, mutta jollen julkaiset tän, niin sitten tässä varmaan tulee vähän vähemmän näitä videoita lähiaikoina, koska on niin paljon hommaa siellä ja sitten on myös aika paksuja kirjoja.